Hei tyttö! Haluut sä herkkua jälkiruoksi höpöpöpö homo kiisseliä Ismon salaisella taikavarmu Vähän toista luokkaa. perunamuussi Liikö? hirsikapommat pelit. Mersin tossa hypätäs turvekylpyyn. Kuka suomalainen mies tosissaan haaveilee jostain kurmeenjuustosta? Ja hei! Tustitte kyytiin. avaa! Hei tyttö! Kai sä muistit ehkäisyn. Mä arvasin sen. Sä olet musta. Homo Seppo hei, jos sä haluat makuuhuoneeseen, niin sä pääset. takahuoneeseen päätä. Ja mene sinä aikas kuluksi vaikka hikkaamaan yläkermaa. Etkä tuu takaisin ennen kuin petihommat pelit. Ja hei! Pannaanko rahaa poikimaan? Hän on täysi. Kiitos, hei hei.